No niin, oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Taloustutkimus Lab-tiimin järjestämään webinaaritilaisuuteen. Minun nimi on Juha Painilainen ja toimin taloustutkimuksella myynnistä vastaavana johtajana sekä vedän tätä meidän Taloustutkimus Lab-tiimiä. Me ollaan täällä Taloustutkimus Lab-tiimissä kehitetty tutkimus- ja arvoperusteinen paikkatietomalli, jonka avulla muun muassa tunnistetaan erilaisia ilmiöitä ja niiden välisiä suhteita. Ja se, mikä tästä tekee myöskin hyvin mielenkiintoista, on se, että nämä ilmiöt voidaan kytkeä paikkaan kiinni, eli parhaimmillaan jopa 250 × 250 kokoisiin ruutuihin, mutta tähän aiheeseen palataan varmaan seuraavien esitysten aikana entistä tarkemmin. No, viimeisessä seminaarissamme myytinmurtajat räjäyttivät itse asiassa näkymän siitä, että kuinka Suomi repeää, ja tänään keskitytäänkin siihen, että miten näkymätön saadaan näkyväksi ja saadulla ymmärryksellä voidaan sitten vaikuttaa oman toimintaan, sen johtamiseen ja tulevaisuuden hahmottamiseen ja eritoten vaikuttamiseen, mikä tänään agendalla vahvasti esiintyykin. Tämänpäiväisessä tapahtumassa meillä on myöskin Lab-tiimin jäsenten mukana tässä yhteistyökumppanimme Sanomalta Veli-Matti Nurmela, joka toimii digitaalisen kohdentamisen asiantuntijana. No, mutta ennen kuin annetaan ensimmäisille puhujille puheenvuoro, niin muistutan vielä sitä, että meillä on se chattikanava auki ja voitte sinne laittaa ja esittää kysymyksiä ja kommentteja aiheeseen liittyen. Ja tuohon loppuun ollaan varattu noin 15 minuutin slotti, jolloin käsitellään sitten yhteisesti näitä syntyneitä kysymyksiä. Mutta päivän ensimmäinen esiintyjä tänään meillä Jaakko Kaartinen. Saadaanko näkymätön näkyväksi? Kiitos Juha ja huomenta kaikille. Mä tähän alkuun käyn läpi yhtä sellaista asiaa, joka vaikuttaa meidän käyttäytymiseen ja valintoihin tiedostamatta, tiedostetusti, näkymättömästi ja näkyvästi, eli arvoista. Jotta voidaan puhua arvoista, niin täytyy ensin määritellä hiukan sitä käsitettä, mistä puhutaan. Ei puhuta pelkästään jonkun asian käyttökelpoisuudesta tai hyvyydestä tai sen taloudellisesta arvosta. Arvoista siten, kun me tässä Labin tutkimustoiminnassa niistä puhutaan, niin niillä tarkoitetaan sen tyyppisiä perustavanlaatuisia käsityksiä, jotka ohjaa meidän käyttäytymistä sitä kautta, että ne liittyy siihen, mitä kullekin on elämässä tärkeää ja tavoiteltavaa. Ja koska nämä on meidän elämää motivoivia tekijöitä, voidaan hahmottaa, millä tavalla ne ohjaa meidän valintoja ja missä määrin ne motivoi sitä käyttäytymistä, kuinka paljon. Nämä arvot nykyisen tutkimuksen perusteella vaikuttaa olevan asioita, jotka vakiintuu varsin varhaisessa vaiheessa, pysyy melko stabiileina läpi elämän. Ihmisen arvot ei siis erityisen voimakkaasti vaihtele tai voidaan ajatella, että ne jopa on niin kuin hyvin keskeinen osa meidän peruspersoonallisuutta tai käyttäytymisen moodia läpi ikävuosien. On viitteitä siihen, että osa arvoista kytkeytyy genetiikkaan tai siihen, mitä meille jo ennen syntymää tapahtuu prenataalivaiheessa. Tämä on mielenkiintoisia tutkimuksellisia suuntia. Millä tavalla ne arvot varsinaisesti vaikuttaa arjessa? Ne tulee toimintaan tai aktivoituu silloin, kun me törmätään johonkin arvoladattuun asiaan. Ja koska arvoladattu asia ja me kohdataan, niin siitä seuraa melko välittömästi tunne oikeasta ja väärästä. Siitä, mikä tuntuu siltä, että tämä on oikein, tämä on mun suunta. Eli arvot kytkeytyy tunteisiin ja ne on affektiivisia. Ja tästä kytköstä syntyy se taustalla vaikuttava voima, joka ohjaa meitä, haluttiin me tai ei. Eli arvot on ja kulkee meidän kanssa ja vaikuttaa siihen, mitä tapahtuu ja miten me reagoidaan ensimmäisessä vaiheessa. Ja me voidaan itse tunnistaa niitä, me voidaan kontrolloida niitä jossakin määrin, mitä me sitä reaktioille tehdään, mutta tämä tapahtuu kuitenkin ikään kuin jatkuvana syötteenä. No sen takia, että nämä arvot kytkeytyy näihin affekteihin ja vaikuttaa meidän elämään, niin me voidaan tietenkin ymmärtää, että ne on jonkunlainen vaikuttamisen mahdollisuus. Ja koska tämä vaikuttaminen on ihmisten välistä vuorovaikutusta, jossa ne arvot ja vaikuttaminen törmää toisiinsa, niin sitä voidaan myös formalisoida ja yrittää tuoda jollakin tavalla näkyväksi tällaisten
erilaisten esimerkiksi algoritmisten kaavioiden osalta. Tässä on professori Jaana Hallamaan vaikuttamisfunktio, joka on mahdollisimman tiivis kuvaus siitä, millä tavalla arvot ja ihminen kytkeytyy toisiinsa vaikutettaessa. Arvot ja vaikuttamisen mahdollisuus. Kun joku haluaa vaikuttaa toiseen ihmiseen, se tuntee sen arvot, asiat, jotka ohjaa sitä, niin se voi antaa jonkunlaisen arvosidonnaisen viestin tai välittää jonkun toiminnallisen ohjeen, minkä takia se sitä tekisi saadakseen omia päämääriä ajatuksi tai esimerkiksi puolueet haluaa saada ihmisen reagoimaan omiin viesteihinsä, markkinoija haluaa hyödyntää ihmisen arvoja, jos heillä on samantyyppisiä tuotteita, jotka käy yksin näiden arvojen välillä. Toisin sanoen, arvoihin liittyvä vuorovaikutus on vaikuttamista silloin, kun me pyritään huomioimaan se, mitkä arvot jotakuta motivoi kytkeytymään niihin ja niiden pohjalta muodostamaan viestejä tai toimintaohjeita, jotka johtaa siihen, että joku tekisi jotakin. Käyttäytyminen muuttuisi. No, arvot siis altistaa vaikuttamisen ja muutokseen sen takia, että ne motivoi meidän päämääriä. Tällaisen markkinatutkimuksen näkökulmasta, niin kuin me täällä läpissä sitä esimerkiksi tutkitaan, niin kysymys on se, että kuinka paljon ne sitä motivoi ja millä tavalla se vaihtelee eri konteksteissa. Viime seminaarissa me puhuttiin esimerkiksi tästä sähköautoilusta ja siihen liittyvistä arvokysymyksistä tai esimerkiksi arvoista autojen valinnoissa. Nähtiin, että siinä on vaikutuksia. Meidän autoja ja liikkumisen tutkimukseen pohjalta on tehty tällainen tyypittely ja analyysi, joka osoittaa, että sähköauton hankkimisessa kaksi selittävintä tekijää on ekologisuus yhtäältä ja toisaalta uuden tekniikan houkuttelevuus. Ja nämä näyttää kytkeytyvän kahteen erilaiseen arvosuuntaan, toisaalta tällaiseen universalismiin ja sitten toisaalta taas virikkeisyyteen, jotka on kaksi erilaista perusarvoa. Eli meillä on kaksi erilaista motivaatiota, jotka kiinnittyy tähän yhteen hankkimistilanteeseen tai kuluttamisen kulmaan. Jotta näitä yhteyksiä mahdollisimman hyvin tutkia, niin sitä itse tutkimusta täytyy jollakin tavalla strukturoida ja formalisoida. Tämä arvotutkimus on oikeastaan syntynyt mielenkiintoisesti 70-luvulla siinä vaiheessa, kun isommat data-ajot tuli mahdolliseksi ja isojen data-aineistojen faktorointi ja klusterimallit tuli helpommaksi toteuttaa. Rokits 73 synnytti tällaisen arvoteoreettisen mallin ja sitten Schwartz 92 kirjoitti vaikutusvaltaisia artikkeleita sosiaalipsykologian puolella siitä, millä tavalla arvot voidaan formalisoida, millä tavalla niitä voidaan mitata erilaisissa konteksteissa. Ja me noudatetaan tämän Schwartzin patterin tai Schwartzin mallin eräänlaista modifikaatiota. Nähdään, että ihmiset on avoimia muutokselle ja progressiivisia, tai ne on konservatiivisia ja säilyttäviä, tai korostaa itseään, tai sitten pyrkii ylittämään itsensä ja on kiinnostuneempia toisten hyvinvoinnista. Nämä tällaisia pääsuuntia, jotka on tullut vähän ikään kuin arkiseksi ymmärrykseksi markkinatutkimuksenkin puolella. Niiden takana on nämä varsinaiset Schwartzin arvot, virikkeisyys, itseohjautuvuus ja hedonismi, tämän säilyttämisen osalta yhdenmukaisuus, turvallisuus, perinteisyys, itsen korostamisen osalta suoriutuminen ja valta, itse ylittämisen osalta tämä universalismi ja hyväntahtoisuus. Jos ajatellaan, että minkälaisiksi asioiksi ne purkautuu, niin on esimerkiksi virikkeisyyden osalta jännittävää elämää, kyllästytään helposti, turvallisuuden suhteen yhteiskuntajärjestyksestä kiinni pitämistä, asioiden ennakoitavuuden arvojen arvostamista, tai universalismin suhteen tasa-arvoajattelua, ympäristöstä kiinnostumista ja sen huolehtimista, vaikka avoimuutta pakolaisten auttamisella. Ja näissä tutkimusasetelmissa me kiinnitetään erilaisia konteksteja, valintakonteksteja, on se sitten puolenvalintaa tai kuluttamiseen liittyvää valintaa tai liikkumisen valintoja tai asuinpaikan valintoja tai vaikka kumppanin valintaa näihin arvoihin. Aika sellainen triviaali yhteys on esimerkiksi puolenvalinnan ja arvojen välillä tämän universalismin ja tasa-arvoajattelun kytkeytyminen tällaiseen niin kuin liberaaliin, vihreään ja vasemmistolaiseen kulmaan ja sitten taas se, millä tavalla konservatiivisuus ja puolenvalinta yhtyy vaikka tuon turvallisuuden osalta. Mutta taloustutkimuksen tekemässä tutkimuksessa taannoin kävi ilmi, että ihmiset
esimerkiksi pitkälti kaihtaa sellaisia mahdollisia kumppaneita, jotka edustaa heidän mielestään voimakkaasti erilaisia arvoja kuin mitä heillä on. Ja tämä näyttää olevan kytköksissä myös tähän puoluevalintaan. Ja tätä voidaan mitata samalla tavalla kuin voidaan mitata sitä, että ketkä on halukkaita vaihtamaan nyt siihen sähköautoiluun ekologisista syistä tai vaikka käyttämään julkista liikennettä. Tai millä tavalla asuinpaikan valinta kytkeytyy siihen, että ihmiset hakee virikkeisiä ympäristöjä tai heitä ohjaa erilainen niin kuin kiinnostus uusia asioita kohtaan. Ja kun me katsotaan näitä erilaisia vaikutussuhteita ja mittaroidaan näitä, niin alkaa vähitellen muodostumaan kuva siitä, millä tavalla ja kuinka paljon erilaiset arvot erilaisissa konteksteissa vaikuttaa ihmisten valintoihin ja kuinka isoja ne vaikutukset on. Itse asiassa kun me tehdään näitä tutkimuksia, niin pystytään osoittamaan, että vaikka arvoista puhuminen sinänsä on aina niin kuin tietyssä määrässä väljää ja siinä on käsitteellistä moniselitteisyyttä, niin nämä konseptit silti hämmästyttävän selkeästi tuottaa erottelevuutta. Kulutusratkaisuiden erossa esimerkiksi. Tässä kuvassa on tällainen graafi, jossa vaaka-akselilla on ihmisen ekologinen orientaatio tällaisena summamuuttujana. Vasemmalla tuossa arvossa 1 ihmiset käytännössä vastustaa ekologista orientaatiota. Ja kun mennään tuonne kohti 5, niin se vahvistuu. Tuolla 5 ollaan erittäin latautuneita ekologisen orientaatioon. Tämä on hyvin arvosidonnainen jana. Ja me nähdään, että tällä prosenteilla puolestaan tuolla vasemmalla 60% ihmisistä, joilla tämä ekologinen orientaatio on ykkösen kieppeillä, eli jos sitä vastustetaan, käytetään kaikista niitä henkilöautoa työmatkaliikenteessä. Ja kun me liikutaan tuonne 5, niin siellä puolestaan se romahtaa ja henkilöauto tippuu pois valikoimista 4,7 kieppeillä. Me huomataan tässä 2 voimakasta arvolatautunutta ääripäätä, jotka näyttäytyy siinä, millä tavalla ihmiset varsinaisesti toimii. Kuka ajaa autolla, kuka käyttää bussia, kuka käyttääkin fillaria. Ja nyt näihin arvoääripäihin liittyy erilaisia viestille vastaanottavuuksia. Esimerkiksi voidaan ajatella, että bensan hinta alas, viesti kaikuu hyvin tuolla tämän ekologisen orientaation nollapäässä. Ja puolestaan tuolla toisessa päässä fillari onkin ilmastoteko. Ja näiden 2 viestin ja näiden 2 ääripään suhde on juuri nyt jotakin, mitä voidaan hahmottaa näiden arvojen kautta. Se on se asia, joka näitä selittää, koska kenenkään näistä ihmisistä ei tarvitsisi ajaa pyörällä tai autolla tai mennä bussilla. Nämä valinnat on useimmissa tapauksissa kaikille mahdollisia. Sitä keskelle jää iso tyhjä paikka, jossa ollaan neutraaleja suuntaan tai toisiin, eikä erityisen arvolatautuneita. Ja isossa kuvassa tietenkin kysymys on siitä, että mihin suuntaan tämä keskijoukko liikkuu. Silloin kun arvot on ääripäissä, niin niihin liittyy myös mahdollinen arvokonflikti. Ja sellaisissa tilanteissa, missä asiat muuttuu hyvin voimakkaasti arvosidonnaisiksi ja nämä arvokonfliktit aktivoituu, niin me voidaan päätyä arvopolarisaatioon, missä fillari on ilmastoteko ja bensan hinta alas ei enää mitenkään sovi ikään kuin samaan pöytään. Kaikki joutuu ottamaan kantaa siihen kysymykseen, joka on alun perin ollut neutraali, mutta sitten muuttuu tässä tapauksessa arvosidonnaiseksi. Yksi hyvä esimerkki on vaikka maidonjuonti, joka aikana oli täysin neutraali asia. Kaikki joi maitoa, mutta tänä päivänä maito on muuttunut varsin arvolatautuneeksi asiaksi. Eläinten hyvinvointi, ilmasto, perinteet, lupa tehdä mitä itse haluaa ja niin edelleen. Eli lyhyesti vielä koottuna, arvot vaikuttaa yhtenä tekijänä meidän valintoihin ja käyttäytymiseen silloinkin, kun meistä itse tiedosteta, eli näkymättömissä, ja toisaalta silloin, kun me se hyvin tarkastikin tiedostetaan. Näiden tunnistaminen auttaa huomioimaan, miten ne arvot vaikuttaa, ja se auttaa ennakoimaan, mitä ihmiset niiden pohjalta tekisivät, ja se auttaa silloin, kun me puhutellaan ihmisiä arvolähtöisesti. Tämän kääntöpuolena on tämä arvokonfliktin mahdollisuus, mihin voi sotkeutua kunnon arvojen kanssa tekemisissä. Ja jos tätä arvokonfliktia eskaloidaan tai ollaan tilanteessa, missä se jyrkkenee erilaisista syistä, niin voidaan päätyä polarisaatioon.
Yhteiskunnan näkökulmasta tämä kysymys on hankala, koska se heikentää yhteistoiminnan mahdollisuuksia. Ja näiltä tiimoilta Jussi Vestinen jatkaa nyt. Kiitoksia. Seuraavaksi tosiaan aiheena on, että miksi yhteiskunnalliset arvot, asenteet ja poliittinen keskustelu on typistynyt yhteen nelikenttään viime vuosina ja miten tämä vaikuttaa polarisaatioon. No se tapa hahmottaa näitä asiakysymyksiä, yhteiskunnallisia asiakysymyksiä on perinteisesti tämä ulottuvuustapa, mitä Jaakko tuossa alusteli, tämmöinen niin kuin tilastomenetelmät ovat mahdollistaneet sen, että pystytään laskemaan korrelaation muodostamaan niistä ulottuvuuksia faktorianalyysin avulla, eli ne eivät ole vain yksittäisiä asioita, yksittäisiä arvoheijastumia, vaan ne linkittyy toisiinsa. Ja näitä on tietysti tässä hahmotettu vuosikymmenet ja ne tietysti myös elävät ajassa. No ne ulottuvuudet, ne ei tietysti ole mitään automaatiota, vaan ne riippuu siitä, mistä asioista ylipäätänsä kysytään. Eli jos miettii akateemista tutkimusta ja vähän populaarimpaa tutkimusta, arkipäivän esimerkki vaalikoneet, eli mitkä sinne nostetaan ylipäätänsä patteristoon ja toisaalta kuinka paljon tiettyihin teemoihin liittyviä kysymyksiä painotetaan patteristossa. Eli tietyllä tavalla tiettyjä ulottuvuuksia voidaan saada näkyviin, jos kysytään tietystä teemasta, ei identtisiä, mutta toisiinsa oletettavasti linkittyviä kysymyksiä, mitä todennäköisesti muodostaa ulottuvuuden. Ja tässä tavallaan nämä valinnat siellä, jotka edeltää sitä lopputulosta, niin ne on juuri sitä näkymätöntä elementtiä. Ja kysyisin teitä, ketkä siellä linjoilla olette, voitte siellä kukin tykönänne miettiä, että kuinka monta kertaa olette viime vuosina nähneet poliittisten asenteiden ja arvojen esitetyn tavalla, joka poikkeaa vasemmisto, oikeisto ja liberaali-konservatiivi nelikentästä Suomessa. Tässä vähän taustaa. Erityisesti 2000-luvun näitä on yhä enemmän alettu hahmottaa Suomessa ja vaalikone on tietysti yksi tämmöinen lähde, mistä näistä on pari esimerkkiä eduskuntavaalitutkimuksissa. Vaalitutkijat tehneet tämmöisen perinteisen faktorianalyysin avulla ulottuvuuksia. Niin kuin huomaatte noista, ne poikkeavat jonkin verran tästä nelikentästä, joka on viime vuosina vakiintunut. Tuossa vielä yksi esimerkki omasta väitöskirjasta, jossa käsittelin 2003-2011 eduskuntavaalitutkimusaineistoa, ja sielläkin hahmottui silloin 4 niin kuin, ulottuvuutta kautta tämä periodi. No sitten tämä kysymys, että onko näiden vasemmisto, oikeisto ja liberaali-konservatiivi-ulottuvuuden ulkopuolella sitten mitään. No tässä on 2 esimerkkiä vaalikoneista, Ylen ja Helsingin Sanomien vaalikoneet, jossa näette vasemmisto-oikeisto-ulottuvuuden tuossa vaaka-aksella ja pystyakselilla ja sitten liberaali-konservatiivi vähän modifioiduilla, ei nyt aivan identtisillä nimillä, mutta joka tapauksessa tämä asetelma on suhteellisen vastaava. Tämä puolueiden jakantuminen 2 leiriin on ollut tämmöinen itseään ruokkiva tendenssi, varsinkin 2015 vaalien ja hallitusratkaisun jälkeen, jolloin kokoomus, perussuomalaiset ja keskusta muodosti hallituksen, SDP, Vihreät, Vasemmistoliitto oppositiossa, ja myös viime vaalikausi tätä vahvisti, taas sitten valta vaihtui, ja oikeastaan nytkin tämä vaalikausi RKP:tä lukuun ottamatta tietyllä tavalla tätä kahta leiriä niin on vahvistanut, ja toisaalta puolueiden äänestäjät ovat niin kuin siirtyneet enemmän kohti laitoja, myös edustajat. Eli tämä on ihan aito asia tietysti, joka on tässä tapahtunut, ja se vahvistaa ajatusta siitä, että politiikassa on 2 leiriä, ja että politiikassa ei ole mitään ulottuvuutta, joka voisi luoda siltoja näiden 2 leirin välille. Eli tämä tietysti on niin kuin problemaattista, että sillä on niin kuin tämmöinen todellisuutta luova vaikutus myös sitten, tai niin kuin ikään kuin vahvistaa vaikutus. Mutta esimerkiksi aluepolitiikka ja EU, ne jää katveeseen ulottuvuuksina, jotka mahdollistaa esimerkiksi yhteistyön kokoomus- ja SDP-akselilla, kokoomus-vihreät-akselilla, jos nyt mietitään vaikka suurten kaupunkien päätöksentekoa viime vuosikymmenen, näissä tapauksissa se aktualisoituu. No tietysti muita ulottuvuuksiakin hahmotetaan toisinaan julkisuudessa, mutta kuten sanoin, tämä keskustelu on hyvin paljon kietoutunut näiden 2 ulottuvuuden ympärille, ja se nyt ei tietysti
kerro siitä koko kirjosta, mistä asioista myös eduskunnassa keskustellaan, mistä siellä päätetään, mistä ylipäätänsä koko niin kuin yhteiskunnallisessa kehityksessä on kyse. Tässä esimerkki Helsingin Sanomien vaalikoneessa, joka tämä nelikenttä siellä niin kuin pääosin esitetään, mutta saa myös itselleen tämmöiset kansallismielinen, kansainvälinen ja maaseutukaupunkiulottuvuudet, jotka tietysti niin kuin poikkeaa jakaumaltaan ja asetelmiltaan näistä kahdesta eniten esitetystä ulottuvuudesta. Ja toisaalta myös se, että EU-ulottuvuus, jos tässä olisi, niin se esimerkiksi toisi esille kokoomuksen erityislaatuisuuden suhteessa tähän kansallismielinen kansainvälinen ulottuvuuteen. No, mitä ongelmia sitten todellisuuden typistymisessä kahteen ulottuvuuteen on? Keskipositiot voi tietyllä tapaa muuttua jopa semmoisiksi epäilyttäviksi moraalisiksi kompromisseiksi tässä polarisaation keskellä, jos ikään kuin molemmista suunnista katsottuna se on hieman epätyydyttävä positio ja vastaus asioihin. Eli jos miettii jotain ulottuvuuksia, että ihmisellä voi olla mielipiteitä molemmista suunnista, ja jos ne on niin kuin tasaisesti molempiin suuntiin, niin sitten loppujen lopuksi tulos on se täydellinen keskipositio, vaikka asia ei ole niin, etteikö ihmisellä olisi mielipiteitä, mutta ne vaan niin kuin pakkautuvat tällä ulottuvuudella niin, että vaikuttaa, että hänellä ei positiota olisi. Ja toisaalta myös niin kuin tietysti puoluekentässä, ja tämmöinen, niin kuin, tämä tietysti linkittyy tämmöiseen sekä että position niin kuin vaikeuteen. Aikaisemmin ehkä tämmöinen niin kuin konsensus ja kompromissit ylipäätänsä, en nyt puhu vain Suomesta, vaan niin kuin länsimaista demokratiasta esimerkiksi, niin se on ollut aikaisemmin suurempi hyve. Nyt tietysti monista syistä, muun muassa sosiaalinen mediakin on tietysti todella paljon polarisoinut. Ja tietysti vaalikoneista ja tutkimuksista on niin kuin sanottava se, että niillä on niin kuin äänestäjät toisaalta myös hahmottavat itse asiassa siellä paremmin. Siinä on niin kuin paljon hyväkin. Tietysti kun kysytään mahdollisimman repivistä asioista arvolautuneita kysymyksiä, niin saadaan maksimimäärä polarisaatiota. Ei ole tietysti yhdentekevää, miten niitä patteristoja luodaan. Toisaalta datajournalismi on ottanut valtavia hyppäyksiä eteenpäin, ja se on tuonut ulottuvuusajattelua tutummaksi asiantuntijayleisölle ja kansalle. Todellisuutta luodaan ja suunnataan vielä vahvemmin visuaalisesti, mikä tietysti tuo niin kuin kansalle yhä tutummaksi tätä, että miten nämä ulottuvuudet hahmotetaan, ja toisaalta siinä on myös hyviä puolia, että ihmiset hahmottavat, mihin he sijoittuvat, ja toisaalta löytävät myös sen oman puolueensa sieltä. No sitten tutkijat ovat alkaneet kontekstualisoida myös kaiken politiikassa tapahtuvan näiden kahden ulottuvuuden pohjalta. Eli tässä on myös tietysti se hyvin merkittävä pointti, että myös tutkijat omalta osaltaan vaikuttavat tähän, ja tietysti on otettu tätä myös esille tämmöistä esimerkiksi autoritäärinen vastaan liberaali kasvatus. Esimerkiksi tämmöinen on USAssa hyvin merkittävä, mutta sekin toisaalta uppoaa tähän. Puhun tästä arvokonservatiivi-liberaali ulottuvuudesta. Vastine sille, tietynlainen vastine on tämmöinen Galtan-ulottuvuus, joka tulee kansainvälisestä kirjallisuudesta. Vihreä vaihtoehto, libertaarinen vastaan perinteinen, autoritäärinen, nationalistinen. Ja sekin tietyllä tavalla niin kuin uppoaa tähän niin kuin kontekstiin. No, se mikä tässä on ehkä kaikkein ongelmallisilta loppujen lopuksi on se, että onko meillä tässä sokeus tunnistaa uutta. Eli jos miettii viime vuosien tapahtumia, Brexit ja Trump, niissä on niin kuin Trumpin nousu ja USA-politiikan polarisoituminen, siinä on tietysti ollut hyvin monista asioista kysymys, sosiaalista positiosta, arvoista, mutta myös tämmöisestä niin kuin, syrjäisempien alueen niin kuin unohdetuksi tulemisesta, vähän tämmöinen niin kuin, ei vain unohdettu kansanosa ja unohdettu kansa, vaan niin kuin unohdetut alueet, jotka kokevat tietynlaista katkeruutta. Ja tämä on niin kuin tämmöinen, mikä politiikan tutkimuksessa on hieman nousussa, joka ei niin kuin linkity semmoiseen tavallaan perinteiseen aluepolitiikkaan. Ja tämä on niin kuin tosi tärkeää huomioida tässä. No ylipäätään tämä on tämmöinen niin kuin vähän itseään ruokkiva kierre tietysti, mikä tästä tulee, ja toisaalta myös tämmöinen niin kuin sekä että ajattelun kriisi, eli on hyvä niin kuin tunnistaa ääripäitä, hyvä tunnistaa, mitkä tarpeet ja kysyntä sieltä kohtaa, mutta toisaalta myös huomioida, ettei jää se keskikenttä täysin niin kuin analysoimatta ja huomioimatta tässä.
tässä niin kuin tullut tämä näkymätön elementti, niin ehkä se niin kuin tiivistyy just tuossa 5. pointissa, että se on siellä taustalla ja se pitäisi tehdä näkyväksi, ja meidän tutkijoiden tehtävänä on tietysti tuoda näkyväksi se, mitä arvomuutoksia, mitä jännitteitä yhteiskunnassa on, jotta se ei redusoidu liian paljon se todellisuuden esittäminen. Ja tästä redusoitumisesta ja typistymisestä niin Jaakko ja Vellu esittävät sitten puolestaan iän kohdalta sen, että mitä ongelmia siinä, jos typistyy liikaa ikään. Kiitos. Lähdetään katsoa asiaa käytännössä kohdennuksen kautta, miten me voidaan tuoda näkyväksi näkymättömiä ilmiöitä datan kautta, esimerkkien kautta ja kartoilla. Ja lähdetään tämmöistä kysymyksestä tähän johdattelusta, että miksi jokainen ikäkohdennettu viesti on onnettomuus, kuten Jussi mainitsi. Lähdetään tuosta iästä. Otetaan Kallio Helsingistä, kaupungin osa, ja tässä postinumeroalue datana, ja vasemmalla näkyy ikäjakauma Kalliosta. Se kuvastaa hyvin sitä, miten Kallio nähdään nuorten aikuisten asuinalueena erityisesti. Ja jos puhutaan ikäkohdennuksesta ja miksi se on onnettomuus, voidaan analysoida, mitkä on samanlaisia alueita kuin Kallio. Ne näkyy tässä. Nämä Kallion kaltaiset alueet sijaitsee pääosin suurten kaupunkien keskustoissa, mutta hieman niiden ulkopuoltakin löytyy. Ja tässä on esimerkki ikäkohdennuksesta. Voidaan kohdentaa viestejä, markkinointia näille alueille. Ja lähdetään katsoa esimerkkien kautta, mitä ongelmia tällaisessa lähestymisessä on. Erityisesti sitä kautta, että mitä muuta on tarjolla kuin tämä ikä. Pysytään näin samoilla alueilla kuitenkin. Ensimmäisessä katsotaan koulutustasoa, jossa Kallio näyttäytyy selvästi korkeakoulutettuna. Kartalla näkyy korkeakoulutettujen osuus indeksoituna siten, että 100 vastaa koko Suomen keskiarvoa, ja huomataan, että Kalliossa on vähän yli kaksinkertainen määrä korkeakoulutettuja suhteessa muuhun Suomeen tai koko Suomeen. Ja huomataan jo tässä, että kartta kertoo tietysti tiettyjen keskusta-alueiden korkeakoulutettujen suuren osuuden. Sitten lähdetään ulkopuolelle, löytyy pienempiä arvoja. Esimerkiksi Jakomäki, siellä on enää puolet Suomen keskiarvosta korkeakoulutettuja. Toinen esimerkki, samalla koulutusteemalla opiskelijoiden lukumäärä, aika tasasta, on PK-seudulla. Kalliossa on keskimääräisen verran opiskelijoita suunnilleen. Ja sitten löytyy muita alueita, esimerkiksi Tampereelta Hervanta. Tampereen Hervanta on ikäkohdennukseltaan, ikärakenteeltaan hyvin Kalliokaltainen, mutta hyvin erilainen. Se on opiskelija-asuntoja siellä paljon enemmän, erityisesti opiskelijoiden kaupunginosa Tampereella. Ja huomataan, että siellä on kaksinkertainen määrä jo verrattuna Kallioon opiskelijoita. Siirrytään seuraavaksi tuohon Jaakko Kaartisen aikaisemmin esittelemään arvopuoleen. Tämä on kyseessä niin kohtaisen kovaa dataa, mennään sinne pehmeämmän datan puoleen, arvomaailma. Näytetään universalististen henkilöiden määrää. Kallio voidaan ajatella, että se on selkeästi nuorten aikuisten vihreä alue, tai sanotaan vihreän ideologian alue. Mä voin kuvitella, että siellä on esimerkiksi paljon, tai tiedänkin, että siellä on hyvin paljon kasvisruokaa tarjoavia ravintoloita. Ja se näkyy myös tässä, että universalististen määrä, joille luonnonsuojelu, ympäristönsuojelu, muiden ihmisten hyvinvointi ja tasa-arvo on merkittäviä asioita, niin Kalliossa korostuu hyvin vahvasti nämä ilmiöt, yli 2,5-kertainen verrattuna muuhun Suomeen. Ja tässäkin näkyy, että mennään keskustasta ulospäin, niin se muuttuu se ilmiö jopa niin, että kun mennään Lappiin, Saariselkä sattuu olemaan Kallion kaltainen alue ikärakenteeltaan. Ja siellä on noin puolet koko Suomen keskiarvoon verrattuna universalistisia henkilöitä, Kallioon verrattuna vielä ihan toista luokkaa. Ja tästä päästään lähemmin nyt siihen viestintään, kohdentamiseen, että se viesti, niin kuin nähtiin Kaartisen esityksessä, niin erilainen viesti uppoo täysin eri tavalla.
Tämä universalistiset linkittyy läheisesti vihreiden kannatukseen. Ja tässä siitä esitys, eli vuoden 2023 eduskuntavaalien vihreiden äänestystulos, jossa Kalliossa ja siinä lähellä olevilla alueilla, Alppila, Sörnäinen, kantoi Kalasatama, lähellä on hyvin korkea vihreiden kannatus. Ja huomataan, että taas näillä Kallion kaltaisilla alueilla on hyvin paljon eroa. Ja kun lähdetään poispäin keskustasta, niin Jakomäessä äänestetään hieman enemmän kuin keskimäärin Suomessa, mutta selvästi vähemmän kuin Kalliossa vihreitä. Vihreiden toinen, jos mietitään puoluekartassa toinen puoli, ja niin kuin vastavoima ehkä vihreillä nähdään perussuomalaiset, tutkitaan perussuomalaisia PK-seudulta ja Helsingistä erityisesti, niin huomataan, että Kalliossa hyvin vähän verrattuna keskimäärin Suomeen niin äänestetään perussuomalaisia vain noin 1/3, mitä he saa keskimäärin Suomesta ääniä alueittain. Ja ulkopuolelta esimerkiksi Jakomäessä on jo vähän enemmän kuin keskimäärin äänestetään perussuomalaisia. Tässä itse asiassa kiinnosti näkyy myös, että Kallio erottuu tuolta tämmöisenä vihreänä alueena, jossa perussuomalaisia ei äänestetä selkeästi. Jakomäki, siellä oli sekä äänestetään enemmän vihreitä, että äänestetään enemmän perussuomalaisia kuin keskimäärin Suomessa, joka kertoo taas itse asiassa Jakomäen alueesta jotain. Tästäkin on itse asiassa olemassa diskurssia ja tutkimusta, minkälainen on Jakomäen väestöpohja. Mutta ei mennä siihen tässä. Sen sijaan me siirrytään vähän enemmän kaupalliselle puolelle ja premium-autoihin viime webinaarin teemalla. Ja tässä on näkyvillä mallinnettuna ne autoilijat, jotka arvostaa erityisesti yksilöllisyyttä autoilussa ja tekniikkaa ja on erityisen kiinnostuneita autoista. Ajatellaan premium-autojen kohderyhmänä suoraan. Lähdetään nyt siihen markkinointipuoleen, lähdetään markkinoimaan uusinta Bemaria tai Audia, niin tämän tyylistä kohdennusta voi hyvin käyttää. Ja huomataan, että se vaihtelee todella paljon taas kerran näillä samankaltaisilla alueilla ikärakenteeltaan. Siten, että Kalliossa on itse asiassa vähemmän kuin keskimäärin Suomessa, kuten ehkä lähes koko Helsingissä, johtuneen siitä, että Helsingissä autoillaan vähemmän kuin keskimäärin Suomessa. Ja huomataan samalla, että on joitain alueita, jotka on sit selvästi tummempia, kuten esimerkiksi Sarvik Kirkkonummelta, jossa on muistaakseni erittäin korkea tulotaso Suomessa muuhun Suomeen verrattuna. Ja se näkyy heti tämän tyylisessä mallinnuksessa. Tässä on pyöritty postinumerotasolla Kallio, Sarvik, Jakomäki, Hervanta. Lähdetään seuraavaksi tarkastelemaan vähän tarkemmin. Ilmiöitä voi tuoda paremmin, niin kuin ehkä edellisessä webinaarissa näkyy, ilmiöitä voi tuoda paremmin ja niiden yksityiskohtia esiin, kun ei pitäydytä postinumerotasolla, vaan mennään vielä tarkempaan paikkatietoon, eli ruutuihin, joilla on 250 metriä kantti. Ja näiden kautta voidaan myös tarkastella näitä samoja ilmiöitä. Ja syy erityisesti käyttää ruutuja on se, että nämä postinumeroalueet, jotka on tässä esimerkiksi värjätty yhtenäiseksi väriksi, ne ei ole mitenkään yhtenäisiä. Siellä on todella paljon eroa postinumeroalueen sisällä. Ja tarkempaan analyysiin päästään ruuduilla. Tässä on esimerkki ruuduista ja itse asiassa myös markkinoinnista ja kohdennuksesta suoraan. Eli tässä on mallinnettuna ruutuihin ne henkilöt, jotka aikoo ostaa sähkö- tai hybridiauton seuraavaksi. Ja huomataan, että Helsingin keskusta on kohtaisen tyhjä, johtuen siitä, että siellä autojen käyttö on paljon vähäisempää jälleen. Ja tässäkin tulee esimerkkinä, vaikka ollaan hyvin yksityiskohtaisessa ja tarkassa analyysissä sijainnin mukaan, hyvin pienpiirteistä analyysiä, niin tässäkin on ilmiöitä, jotka voi tuoda vielä paremmin näkyväksi sieltä taustalta. Eli kuten Jaakko Kaartinen aikaisemmin puhui, sähköautot jakautuu meidän tutkimusten mukaan 2 eri leiriin ja se syy ostaa sähköautoja. Ne on ekologinen ja se teknologinen puoli. Jolloin me voidaan jakaa, tuoda näkyväksi sitä arvoja sieltä taustalta näiden ruutujenkin avulla, miten jakautuu sähkö- ja hybridiautojen ostajat ekologisiin ja teknologisiin ostajiin. Ja
tätä voi suoraan käyttää viestinnässä, koska kuten aikaisemmin tässä tänään jo nähty, erilainen viesti puree erilaisen arvopohjan omaaville henkilöille. Ja tästä eli tarkemmasta kohdennuksesta ja viestinnästä tulee jatkamaan Veli-Matti Nurmela Sanomalta. Moikka. Yes, eli mä tulen nyt kertoa vähän käytännössä, että mitä täällä kaikilla äsken kerroikin, miten voidaan käytännössä hyödyntää sitä. Sanomalle taloustutkimus on tämmöinen datayhteistyö, mitä me ollaan lähdetty rakentaa sen takia, että taloustutkimuksella on hirveästi ymmärrystä. Ja sitten taas Sanomalla on kontakti ihmiseen, kuluttajaan ja päättäjään. Ja me pystytään sitä kautta yhdistämällä meidän tekemistä, niin saadaan aikaan jotain parempaa. Äsken kuulitte ruututietokannasta esimerkiksi, joka kuvaa hyvin sitä, että mitä ilmiöitä on missäkin, ja se linkittyy nimenomaan siihen, että missä ihminen asuu. No me voidaan kohdentaa esimerkiksi digimainontaa suoraan näihin ruutuihin niissä asuville. Ja sitä kautta, kun me halutaan myydä vaikka sähköautoja, niin me voidaan niille, missä se teknologia on se viestikulma, mikä se tarve, minkä se ratkaisee, että halutaan olla siinä tekniikan kärjessä, niin voidaan niille alueille kertoa sitä teknologiakulmaa ja sitten taas ekologisista päätöksistä tekeville, niin sitten taas niin sitä ekologiakulmaa. Ja tätä kautta, kun se toinen viesti ei kuitenkaan puhuttele, se väärä viesti ei puhuttele sitä ihmistä, niin saadaan oikealla viestillä oltua oikealle ihmiselle yhteydessä. Sanomasta sen verran, että miksi just Sanoma tekee tätä taloustutkimuksen kanssa, niin me tavoitetaan hirveän monella medialla, niin me tavoitetaan valtaosa suomalaisista. Ja se, mikä tästä on merkittävä, on se, että me tavoitetaan ne tosi monta kertaa viikon aikana. Eli tuossa on nyt 300 miljoonaa sivulatausta, ja kun me kerätään niin kuin historiadataa, mihin me perustamme kohdennuksia, ja meillä on 3 kuukauden data siellä taustalla, niin toi tarkoittaa niin kuin 1,2 miljardia kuukaudessa ja 3,6 miljardia, viikossa ja 3,6 miljardia 3 kuukaudessa. Eli kun me saadaan ihmiset usein kiinni, niin pystytään ymmärtämään, että missä he oikeasti asuu, ei niinkään siitä, että missä he tällä hetkellä on. Ja tämä on tärkeää. Tämä on sen takia tosi tärkeää, koska se, missä tällä hetkellä olet, niin se ei välttämättä ole se, missä asut. Eli esimerkiksi nyt kuuntelet tätä vaikka töistä tai lenkiltä tai jostain muualta, niin voisit tuon kohdennuksen mukaan ja sen ruudun mukaan, niin voisit olla ihan väärässä paikassa ja se viestikulma sulle olisi väärä. Ja sen takia, kun me saadaan kerättyä sitä historiaa, niin me voidaan kohdentaa se viesti sen perusteella nimenomaan, että me yritetään ymmärtää, missä sä asut, ei niinkään se, että missä tällä hetkellä olet. Ja tämä on poikkeavaa sen takia, että tämmöistä ruutujen kautta kohdentamista on tehty jo pitkään, ja siinä se ei ole mikään uniikki tapa, mutta yleensä aina se on tehty nimenomaan sen nykyhetken mukaan, ja silloin se voi mennä usein väärin. No sitten, miksi tämä on tärkeää taas kohdentaa, niin kuin, miksi se kannattaisi kohdentaa fiksummin, niin tämä on vähän raflaava väite, ja tämä on tarkoituksen vähän raflaava, on tietenkin tilanteita, jossa se ikä on oikeasti se relevantti ja merkittävä asia. Mutta mä sanoisin, että usein se tehdään ihan sen takia, että ei ymmärretä niitä asiakkaita riittävän hyvin. Se on helppo määritellä iän mukaan, koska arvot on jopa näkymättömiä asioita, niin on vaikea päästä kiinni. Ei ymmärretä niitä tarpeita. Ja sitten se ikä on, sitä on tehty pitkään. Se on ollut perinteisissä offline-medioissakin jo sen lähtökohta, miten lähdetään kohdentamaan ja mietitty ikäprofiilien kautta. Se on tosi helppoa, se osataan kyllä. Mutta se voisi tehdä paremmin. Ikä ei kerro elämänvaiheesta, eikä se kerro arvoista. Tästä nyt esimerkkinä, vaikka nyt tuosta vasemmasta yläkulmasta otetaan eri ihmisiä, niin nämä kaikki voi olla nyt 2-5-4-4-vuotiaiden elämänvaiheita. Ja kaiken lisäksi me ei tiedetä, että jos tuossa on tuommoinen dinkkupariskunta, että onko se sen takia, että niillä ei ole vielä lapsia, vai ne voi olla sellaiset, että lapset on itse asiassa muuttanut jo pois kotota, kun sä olet 40. Ja se tarkoittaa, että sun elämänvaihe on erilainen, sun arvot on erilaisia, sun asumismuodot voi olla erilaisia, syyt miksi sä asut kerrostalossa voi olla taloudellisia tai ne voi olla ekologisia tai ne voi olla, että sulla on kesämökki jossain muualla, sä arvostat niistä luontoa ja haluat olla siellä mökillä. Niin kun, ne ei ole niin näkyviä asioita, niin kuin tässä teemanakin on tämä näkymätön näkymäksi, niin kun me pystytään ymmärtämään niitä ihmisiä
ja me pystytään viestimään niille oikeille ihmisille oikealla viestikulmalla, niin saadaan oikeasti tehoja aikaiseksi. Ikään on myös itse asiassa aika vaikea rakentaa toistoa. Tässä on nyt viime vuodelta Suomen ikärakenne. Ja jos katsotaan tämä 2544, mikä on se usein käytetty kohderyhmä, niin yli 400 suomalaiset kuuluu tähän. Ja tuommoinen 1,4 miljoonaa ihmistä ei ole millään tavalla niin homogeeninen joukko, vaan katsottiin, että pelkästään niin postinumeroiden sisälläkin on hirveästi pieniä arvoeroja ja kaikkea tällaisia, niin tämä on ihan valtava massa, ja tässä on kaikenlaisia ihmisiä. Ja silloin, jos sä kohdennat näille viestiä, niin sä saat osaa puhuttelevaa, mutta osaa et saa. Toinen ongelma on se, että sehän ei voi rakentaa toistoa. Että kuitenkin viestintä perustuu sille, että saadaan rakennettua toistoa. Ja toi massa on niin iso, että tarvitsee ihan hirveästi, tavallaan hirveästi budjetteja, että pystyt tavoittamaan noin paljon ihmisiä noin usein. Tästä on Sanoma tutkinut jo muutama vuosi sitten. Tässä on 200 digikampanjaa tutkittu. Me on otettu jatkossakin kyllä, ja nämä tulokset on hyvin samankaltaisia. Eli toi X-akseli kuvaa sen toistoa, kuinka monta kertaa ihminen näkee sen viestin. Ja sitten taas Y-aksella on toi niin brand lifti, eli millaisia brändivaikutuksia me saadaan aikaiseksi. Ne on erotettu tästä näin toi niin mobiililaitteet sen takia, että siellä se hetki on vähän erilainen ja se toimii vähän eri tavalla, niin kuin miten kohdataan ihminen siellä, niin sen takia silloin on vähän erilainen käyrä. Mutta tästä nähdään, että niin kuin brändivaikutuksen tehot kasvaa tuonne 6-9 toistotasoon. Jos ajatellaan, että sä haluat sen 1,4 miljoonaa suomalaista, saada niin fiksu toisto heille rakennettua, niin sä tarvitset niin 10 miljoonaa kontaktia heihin. Ja siihen ei ihan kaikilla ole paukkuja. Ja tosiaan silloinkin osalle se on relevantti, osalle se ei, koska sen taustalla ikä eikä ne arvot. Ja sitten loppuun tämmöinen pieni muistilista, mitä nyt pitäisi jäädä käteen. Eli kun tehdään varsinkin viestintää, niin pitäisi ymmärtää ne omat asiakkaiden tarpeet, tutkia sitä ja ymmärtää, että minkä ongelman oikeasti ratkaistaan niille. Ja sitten me ymmärretään se, että mitä me voidaan ratkaista, niin meidän pitäisi puhutella niitä sillä viestillä, että juuri mitä me on ymmärretty. Eli jos me halutaan sähköauto myydä, niin meidän pitäisi kertoa osalle, että tämä on niin kuin ekologinen ratkaisu, ja osalle, että tämä on huipputeknologiaa. Ja sitä kautta saada nyt tehoja. Ja sitten pitäisi malttaa ottaa riittävän pienet yleisöt, lähteä rakentamaan niiden tarpeiden kautta ja rajaa se ensin niin pieneksi, että pystytään oikeasti primääriä, meidän kaikista ydinkohderyhmät, ne voidaan kaikista parhaiten palvella, niin niille rakentaa toistoa niin, että se viesti on tehokas, ettei käy silleen, että me otetaan hirveä masta ja sitten me koetetaan huutaa niille ja kukaan ei kuule meitä ja itse asiassa me huudetaan vielä sellaisia asioita, mitkä ei sitten kiinnosta. No niin, vielä lopuksi lyhyt yhteenveto tähän. No, jos ajatellaan sitä, että empiirisen aineiston ja datan yleensä, niin sillä on ennen kaikkea mahdollisuus tehokkaasti jäsentää ihmisryhmiin ja hahmottaa maailmaa. Erilaiset ihmisryhmät, heidän niin kuin toiveensa, asenteensa, tarpeensa tulee kuulluksi, on mahdollista myös saada osallistumaan yhteiskuntaan ja ylipäätänsä se on niin kuin arvokasta tietoa monesta näkökulmasta, mutta sitten jos miettii tämmöistä niin kuin yhteiskuntarauhaa ja yhteisten asioiden edistämistä, niin sen kannalta tietysti problemaattista, jos niiden analyysien pohjalta tulee edistäneeksi polarisaatiota, niin ollaan tässä puhuttu, tässä metodiikka on tietysti semmoinen, että se mahdollisimman tehokkaasti jakaa ihmiset ryhmiin ja toisaalta myös on se houkutus löytää mahdollisimman niin kuin, suuria eroja siellä ja toisaalta kenelläkään ei ole ikään kuin sitä vastuuta siitä kokonaisuudesta, koska kaikilla toimijoilla on tietysti niin kuin omat intressinsä, niin ehkä tässä polarisoituneessa maailmassa tämäkin on niin kuin tärkeää muistaa, että millä tavalla löydetään sitä yhteistä liimapintaa, joka tarvitaan. No tietysti näihin välineisiin liittyy myös vastuu siitä, mitä kaikkea voi tehdä ja tämä on niin kuin hirveän tärkeää ottaa huomioon, että näillä on hyvin paljon vaikutuksia ja toisaalta on iso joukko ihmisiä, jotka jää näkymättömiksi. On
tehdään oikeastaan mitä tahansa analyysiä. Tässä on esitetty, että se kirjo on aivan valtava, mitä tutkitaan, on kulutusta, poliittista käyttäytymistä, mediakulutusta, jne. Siellä oikeastaan niin kuin kaikissa näissä analyyseissä erottuu semmoinen klusteri, jota niin kuin luonnehtii tämmöinen niin kuin passiivisuus, apaattisuus. Heillä on myös vähän niin kuin heikko luottamus omiin vaikutusmahdollisuuksiin, myös kulutus niin kuin mahdollisuuksilta tai kiinnostukselta vähäiset. Sitten myös maahanmuuttajataustaiset on valitettavasti semmoinen ryhmä, joka on aliedustettu osin niin kuin datakeruu syistä. Monesti tulee aliedustetuksi tietysti meille täällä taloustutkimuksessa tärkeä suunta ja mihin yhä enemmän tulevaisuudessa syytä panostaa ja ylipäätään, että näiden toimijat, jotka niin kuin sivuutetaan tietysti määrin monesti, koska ne ei ole ikään kuin tarpeeksi kiinnostuneet juuri tässä, heidät tulisi tehdä näkyviksi, koska he ovat monilta osin tällä hetkellä näkymättömiä. Hyvä. Tämän päivän agenda on nyt kahlattu läpi ja kysymyksille olisi nyt hiukan tilaa ja täällä on tullutkin yksi kysymys, eli onko tutkimustuloksia siitä, että pystytäänkö viestinnällä tai valistuksella vaikuttamaan ihmisten arvoihin, ja luulisin, että tässä kohtaa otetaan tuo Kaartisen Jaakko vastaamaan tähän kysymykseen. Joo, kiitos. Tosi hyvä kysymys. Ja ehkä sen vastauksen voi jakaa kahtalaiseksi, lyhyeksi vaikutukseksi ja sitten pidempiaikaiseksi vaikutukseksi. Siitä on paljonkin erilaista tutkimusta, missä määrin viestintä vaikuttaa siihen, millä tavalla arvot aktivoituu sellaisessa tilanteessa, missä joku asia tulee keskeiseksi. Esimerkiksi 2016 pakolaiskriisin tai siihen liittyneen voimakkaan turvapaikanhakijoiden nousun yhteydessä niin huomattiin, kun voitiin seurata ihmisten asenteita, jotka liittyvät maahanmuuttoon, niin ne ei siirtyneet suuntaan tai toiseen, mutta siihen liittyvä viestintä käytännössä aktivoi niitä niin, että ihmisten mielipiteet ääreytyi. Eli ne näkemykset, joita ihmisillä on, niin ne muuttuu ääreytyneemmiksi viestinnän kautta. Ja tavallaan niin kuin ne arvot aktivoituu. Mutta pidempiaikainen valistuksen vaikutus arvoihin, niin siitä on sen tyyppisiä viitteitä, että koulutus, ennen kaikkea korkeakoulutus, sen tyyppinen pitkäaikainen altistuminen viesteille, joka johtaa siihen, että avarretaan ajattelua tai ikään kuin ajattelun kriittiset komponentit kehittyy, niin se näyttää vahvistavan universalismia ja jossakin määrin tällaista niin kuin virikkeisyyttä. Mutta noin niin kuin pohjimmiltaan se vaikutus, joka viestinnällä arvoihin saadaan, on lyhytaikaista, ja siinä vaiheessa, kun se viestintä loppuu ja se sosiaalinen tilanne vaihtuu takaisin, niin sitten ihmiset jossain määrin palaa ikään kuin omalle peruskäyrälle tai baselineille. Mutta lyhytaikaisesti kyllä, ja ne asiat, jotka ei aikaisemmin ole ollut arvolatautuneita, niin niistä voidaan saada sellaisia, niin kuin oli puhe tästä maidosta esimerkiksi. Se ei ollut ensiksi arvoasia ollenkaan, mutta sitten siitä tuli sellainen, kun tämä on tullut sitä mukaan, mitä enemmän siihen on kytketty nimenomaan arvoa, ympäristöön liittyviä sisältöjä. Okei, hyvä. Okei, tuossa oli kysymys tuohon HS:ään liittyen ja eri kielistä, niin Vellu tonne jo pikkasen kommentoikin aiheeseen, mutta voisi näin suusanallisesti vielä hiukan jatkaa aiheesta. Jes, en ehtinyt ihan kirjoittaa vielä, mutta nämä on kaupalliselta puolelta, niin meidän ehkä paras tuohon kommentoimaan, mutta joitain siis englanninkielisiä artikkeleja on ollut, ja sitten nyt on venäjänkielisiä, kai julkaistaan muutamia, mutta ne liittyy taas tuohon niin kuin idässä tapahtuviin asioihin ja itänaapuriin ja siihen lehdistönvapauteen ja demokratian puolustamiseen, mutta käytännössä noi niin kuin muut kuin suomenkieliset artikkelit, niin se ei liiketoiminnallisesti ole sitten ehkä niin kuin kannattavaa, ja sitä ei sen takia oikeastaan tehdä. Et ennemmin sitten kohderyhmä Hesarillakin on siis kuitenkin suomalaiset ja suomenkieliset.
Kiitos. Tuli kysymys myös liittyen pääkaupunkiseudun dominointiin näissä joissain ilmiöissä, ja itse asiassa myös esimerkiksi tuossa keskityin vahvasti pääkaupunkiseutuun, ja se väestöpohja on myös paljon korkeampi Etelä-Suomessa ja pääkaupunkiseudulla, ja sitten kysymys liittyen siihen, että dominoiko se myös sitä tutkimusta ja tuleeko siitä vääristymä. Niin itse asiassa se, mitä tavalla me tehdään tutkimusta, me aina varmistetaan, että meillä on maantieteellinen kattavuus siitä, keneltä me kysytään kysymyksiä meidän tutkimuksissa, joka itse asiassa tarkemmin sanottuna johtaa siihen, että se ei ole satunnainen se otanta, niin PK-seudulta tiheästi asutuilta väestöalueilta itse asiassa tulee vähemmän kuin mitä siellä asuu ihmisiä näitä vastauksia. Mutta käytännössä se tasapainottuu sillä, että kun se tehdään analyysin, me saadaan jaettua aika hyvin se eri paikkoihin ja sitä kautta tuotua ne ilmiöt eri sijainneista esiin ja tuotuu juurikin tuo maantieteellinen kattavuus. Et se on enemmänkin juuri toisinpäin itse asiassa datapuolella, mutta se ei ole haittaava toisinpäin niin paljon, koska sitä datamassaa kuitenkin löytyy sit sieltä pääkaupunkiseudulta ja tiheästi asutuilta seuduilta. Okei, sitten täällä oli kysymys liittyen valmiiseen tietoon ja kysymyspattereihin ja niin päin pois, jotka liittyy tuohon arvokokonaisuuteen, niin vastaus on selkeästi kyllä. Meillä on konsepti olemassa asiaan liittyen, kuten ollaan tuossa kuvattu, eli tämä meidän tutkimus- ja arvoperusteinen paikkatietomalli toimii siellä yhtenä viitekehyksenä ja ollaan tutkittu hyvinkin monta eri toimialaa. Me ollaan segmentoitu arvojen perusteella suomalaisia kuluttajia ruoasta, liikkumisesta, terveydestä, jopa arvotutkimus on olemassa, eli muistaakseni yli 10 erilaista kokonaisuutta, jotka on rakenteellistettu ja rakennettu yhtenäinen malli nimenomaan monitoroida näitä arvoja. Sekä hyvin mielenkiintoinen asia, että ensimmäistä kertaa ollaan tänä vuonna muun muassa, jos brändimaailma kiinnostaa, niin yhdistetty arvot brändeihin, eli meillä on brändien arvostustutkimus, joka vuosittain tehdään. Siinä tänäkin vuonna oli yli 600 brändiä tutkittavana ja meillä on selkeä käsitys siitä, että miten eri arvot korreloi brändin arvostamisessa ja se tekeekin siitä pelikentästä erittäin mielenkiintoisen, koska meillä on vaikka ranking-listalla 10 brändiä, mutta sitten kun nämä brändit linkitetään suhteessa vaikkapa meidän arvosegmentteihin, niin siellä tämä arvostaminen vaihteleekin hyvin paljon ja ranking-sijoitukset muuttuu erittäin vahvasti. Ja tämä on oikeastaan yksi sellainen mielenkiintoinen tekijä, joka on hyvä myöskin kytkeä tuohon Vellun esitykseen, joka linkittyy kohdentamiseen, koska ne arvot, brändi, arvostaminen ja vietynä tuollaiseen ruutukantaan asti, niin mahdollistaa sen, että oikealla tavalla voidaan sitä omaa brändiä puhutella sitten. Mutta joo, oikeastaan kenen tahansa meistä voi olla yhteydessä liittyen tuohon esitettyyn kysymykseen. Oliko siellä vielä jotain kysymyksiä liittyen niin ole hyvä, Jaakko. Joo, tuossa oli vielä yksi kysymys, joka liittyy tähän median vaikutukseen siihen, millä tavalla yleinen mielipide hauttaa mahdollisesti ihmisten väliset arvoerot. Ja ehkä just toi Vestisen Jussin esitys on siitä hyvä esimerkki, että kun media hyvin voimakkaasti politiikan puolella on jäsentänyt kysymykset vaikka puolueen valinnasta nimenomaan tällaisella yhdellä akselilla, missä meillä on toisaalta liberaaleja ja toisaalta sitten konservatiivisia puolueita ja kaikki jäsentyy niiden välille, niin se ikään kuin pakottaa tai palauttaa koko keskustelun, joka politiikkaa koskee, niin tälle yhdelle akselille. Tai sitten vaikka vasemmisto-oikeisto-akselille, joka tämä nelikenttä on. Ja sen ulkopuolelle ei jää oikein mitään muita kysymyksiä, jotka on ne sitten arvosidonnaisia tai ei-arvosidonnaisia, ne ikään kuin tippuu pois. Ja tästä yhdestä vallitsevasta tavasta niin jäsentää maailmaa tulee, johon kaikkien tarvitsee kiinnittyä. Ja muulle ei oikein tilaa. Ja voidaan ajatella, että tämä on niin problemaattista politiikan näkökulmasta, mutta hyvä esimerkki samalla siitä, millä tavalla se, mistä puhutaan, muuttuu asiaksi, jota kaikkien täytyy ajatella. Ja jossakin määrin myös tämä näkymättömäksi jääminen, jos tässä näiden yhteenvetokalvoilla viimeinen pointsi on
niin siinä tilassa, missä me reagoidaan niihin viesteihin, joita me saadaan, niin medialla totta kai on keskeinen rooli, mutta tänä päivänä, jos ajattelee somea ja tällaista algoritmiperustaista sisällöntuotantoa ja ohjaamista ihmisille, niin on tietenkin aika niin kuin helppo ymmärtää, että kun meillä on näkymättömiä meihin vaikuttavia arvopohjaisia niin kuin motivaatiotekijöitä, ja sitten me luetaan ja seurataan sisältöä, joka on sellaisia, joka meille positiivisimmin reagoidaan, niin koko tämä esimerkiksi somen algoritmiikka sinänsä johtaa siihen, että me saadaan sisältöä, joka tukee juuri meidän arvoja ja vie meitä niin kauemmas sieltä, missä toiset ihmiset on. Eli pikemminkin ehkä tämä nykyinen mediaympäristö tukee sirpaloitumista kunkin omien arvojen tyyppisiin kupliin, ja se vähentää meidän mahdollisuutta sitten toimia yhdessä. Ja tämä on ehkä se suurempi ongelma. Tätä kyllä voidaan tutkia ja selvittääkin kohtalaisen paljon erilaisilla metodeilla. Oliko siellä vielä joku kysymys? Joo, kiitos. Yksi sellainen kysymys tuossa vielä, kun ollaan saatu tosiaan Vellu tänne paikalle, niin haluaisin kysyä sitä, että digitaalinen kohdentaminen on pitkälle perustunut aikaisemmin näihin cookiesiin ja evästeisiin ja niiden käyttämiseen, niin tekin olette käyttänyt paljon aikaa ja rahaa huomattavasti tällaisen niin kuin paikkatiedon hyödyntämiseen, niin miten te näette niin kuin sen tehokkuuden ja vastaako se niin kuin samaa tasoa tai onko se jopa parempi, mitä aiemmin on ollut? Jees. Tosiaan, jos ajattelee evästeitä, niin evästeethän on niin tapa linkittää käyttäytymistä eri paikoista yhteisiä laimeja ja nimenomaan eri paikoista. Se on tämä kolmannen osapuolen evästeet, mistä on paljon puhuttu. Meidän tapauksessa nuo vaikutukset teknisesti on silleen helppoja, koska just kun sanomalla on niin paljon niin omia kontakteja, me saadaan meidän omaan ensimmäisen osapuolen dataan kiinni se sun vaikka historia, mistä sä tulet meidän saiteille, niin se vastaa niin teknisesti siihen, että toimii hyvin. Ehkä noissakin on just se, että mihin mä viittasinkin siihen, että kohdennetaan siihen nykyhetkeen, joka ei vaadi evästötietoja, vaan se on niin reaaliaikainen tieto, mikä saadaan siellä laimessa vaikka tai jostain kännykän-appista. Niin siihen se vaikuttaa, että isossa mittakaavassa varmasti niin laatu huononee tulevaisuudessa. Mutta käyttötarkoitukset sinne se niin tarpeet taas kasvaa ja koko ajan musta tuntuu, että ollaan enemmän puhutaan siitä nyt, että miten pitäisi kohdentaa fiksummin ja ehkä niin kuin muiden asioiden kautta kuin niiden demokratiatietoja vaikka. Jotenka kun siitä nyt puhutaan paljon, niin varmaan 2-3 vuoden päästä oikeasti alkaa tapahtua enemmän. Nämä on aika hitaita nämä muutokset kuitenkin niihin käytännön tekemisessä. Oikein hyvä. Ja tässä kohtaa haluaisin kiittää kaikkia todella paljon osallistumisesta tähän taloustutkimuksen läpi webinaaritapahtumaan ja tietysti erityiskiitos jälleen kerran esittäjille ja vielä Vellulle myöskin, että tuli paikalla jakamaan ajatuksia meidän kanssa tästä on tehty jälleen kerran tallenne tästä tapahtumasta ja se tullaan jakamaan kaikille sähköpostilla. Todennäköisesti ensi viikon alkupuolella saatte sen jo itsellenne käyttöön ja ei muuta kuin hei, paljon kiitoksia kaikille ja aurinkoista tulevaa viikonloppua ja nauttikaa elämästä. Kiitos.